Heippa! Ja tänään mä ajattelin esitellä teille mun viimeaikaisia suosikkeja pitkästä aikaa. Mä itse tarkistin milloin mä viimeisen suosikkivideon ja se on ollut marraskuussa 2015, että ehkä on aika päivittää näitä mun suosikkeja. Ja ekana mä ajattelin aloittaa mun ehdottomista värisuosikeista vaatteissa. Ja ne on tää ihana vaaleansininen ja vaaleanpunainen. Sitten niin kuin minulla on marraskuussakin ollut, niin huulipuna. Tämä on Baulessin sävy 16. Ja tämä on ihan semmonen halppismeikkimerkki. Tämä on jotain pari euroa tämmönen. Ja mulla on näitä kolme eri sävyä, 16, 15 ja 12. Ei lähdetä vielä meikestä pois nyt, että minä olen rakastanut poskipunaan. Ja siis tämä on tämmönen söpö väri. Mä en itse asiassa, mulla ei ole mitään käsitystä tämän sävystä, merkistä mistään. Tämmönen. Äiti osti tän itelleen, mut sitten totesi, että se ei silloin niin paljon tummempi iho kuin mulla, niin sille ei niin, niin edes näkynyt tää väri, eikä sille ei sopinut, koska tää on niin hempeä. Niin se on tota mulle ja mä oon tykännyt tätä ja kuluttanut oikein kunnolla, että aina vähän punaa poskiin. Mä en tiedä kuinka tässä kamerassa näkyy, mutta mulla on tällä hetkelläkin kunnon punat poskissa. Sitten tämmönen testeri tuli lehden mukana. Lumenen lähde ja siis tää on tavaamaton, mutta siis mulla on yhden toisen lehden mukaan tullut sitten myös, niin sitten se on avattuna ja siis musta tuntuu, että mä saatan joutua ostamaan tätä itselleni, koska tää on jotenkin niin ihana kosteuttaa niin, ja sitten se on tosi ihana tuoksu. Ja siis tätä on tullut käytettyä aina sauna, eli mulla on tosi kuiva iho. Niin mä oon laittanut sitä sitten niinku joka puolelle kasvoihin ja on niinku tuntunut tosi semmoisen ihanan pehmoselta. Sen jälkeen kasvot, niin musta tuntuu, että mä joudun ostaa tätä. Sitten tämä ihanuus. Siis mä oon rakastunut reppuihin ja tällä hetkellä mulla on tämmönen 5 eurolla kirpparilta löydetty pöllöreppu. Ja tää on ihan täynnä, koska täällä on kaikki mun, mitä mä jos mä lähden johonkin, niin mitä mä käytän. Että me tehtiin tämmönen pieni muutos tänne, että me tehtiin avaimille tämmönen juttu tänne näin vielä, että mun ei tarvitse etsiä niitä täältä repun pohjalta. Mutta tää on myös niin ihana ja jotenkin tämmönen sulonen. Tän kanssa on kiva kulkea tuolla. Seuraavana suosikkina mulla on semmonen pelitubettaja kuin Shiny. Ja siis tekee Sims-videoita. Ja mä oon tykännyt ihan sikana katsoa niitä, koska mä tykkään Sims-pelissä, vaikka mä en itse siellä pysty pelata, koska mulla on pelkkä kakkonen ja semmonen tietokone, joka ei sitä pysty pyörittämään. Joten en ole hetkeen päässyt edes pelaamaan, mutta on kiva katsoa muiden pelaamista kuitenkin. Ja etenkin Sainilta semmonen sarja siellä sen kanavalla, kun 100 Baby Challenge. Mä niin tykkään siitä oikeesti siitä Sims-sarjasta. Sillä on tosi monia muitakin hyviä Sims-sarjoja, mutta 100 Baby Challenge on mun lemppari. Sitten minä olen vähän jälkijunassa. Hyppäsin eilen tähän kyytiin. Elikkäs, jos mä katson pari jaksoa Skamia, että minkälainen se sarja on, että tykkäisinkö mä siitä. Ja nyt sitten tänään niin mä aloitin kakkoskauden, koska jäin koukkuun siihen sarjaan. Sitten musiikkia. Mä oon kuunnellut Pekka Simojokea ja mulla ei ole täältä mitään erityistä biisiä, mitä mä olisin kuunnellut, mutta ylipäätään tää Pekka Simojen levyä. Ja siis mä tykkään osaa levyille, koska Spotify välttämättä aina toimi ja kaikkia kappaleita ei löydy YouTubesta. Hertz ja täältä Voittajana maalissa ja Aurinkotyttö. Tästä mulla on levyä, mutta tässäkin mä vähän jälkiunas. Mä oon nyt vasta ruvennut kuuntelemaan enemmän Ellinoran Elefantin painoa ja siis se biisi.
Ja sitten tää Robinin uusin hula-hula. Ihana. Sitten mulla on Vanamo. Ja täältä kappaleet Savea, Voiko rakkaus kuolla ja Pelasta elämä. Ja itse asiassa Vanhalla järjestetään semmoisia klubi-iltoina välillä. Tossa viime kuussa niin Vanamo oli esiintymässä ja mä tykkään niin paljon siitä, kun on livenä esiintymässä. Toi oli siis mun kolmas kerta, kun mä näin ne livenä. Ja itse asiassa mä laitan vähän loppuun pätkän vielä niitten keikalta. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja me nähdään ensi videossa. Heippa!